Kaikkien kanssa olen keskustellut ilmastonmuutoskysymyksistä ja tällaista uudesta lähestymistavasta, missä tietenkin edetään Pariisin ilmastosopimuksen ja Katowice-sovittujen toimenpiteiden mukaan päästöjen vähentämisessä, mutta sen lisäksi meidän pitäisi ottaa aktiivisempi ote nyt sekä hiilinielujen kasvattamiseen että myöskin sitten uuden teknologian käyttöön ottamiseen. Ja näihin on tullut kyllä kaikista maista tukea. Kyproksella pääministeri ei ole ilmeisesti lähettilään mukaan käynyt koskaan kahden välissä tapaamissa. Matti Vanhanen kylläkin siellä EU-huippukokouksessa ja Slovakiassakin edellisestä pääministerivierailusta oli vierähtänyt yli 14 vuotta. Vanhanen oli silloin pääministerinä, joten nämä on ollut kyllä hyvin tarpeellisia ja myöskin sitä on arvostettu, että tullaan käymään ja tavataan kahdenvälisesti.